No niin, tervetuloa uuden videonin pariin. Siinä on Karjalan karhukoira. Ukko nimeltä. Eikä ole edes kahta vuotta, vaan tuolla makaa toinen susi tuolla sitten. Tuolla noin. Se on vähän rauhallisena. Joku sitä kiusaa, mutta mikä, en tiedä. Mitä Kuusamossa? Joo. Ne on siskon koiria nämä. Ei mulla tämmösiä ole. Ei. Ei tämmösiä. Älä kehtaa huutaa siellä. Äläpä kehtaa huutaa siellä. Ole jo hiljaa vähän aikaa. Tämä vielä. Joo, sieltä pikikin on. Onko se piki siellä? Onko? Joo, makkaa siellä, kun on niin kuuma. Niin. On kuuma, joo. Joo. No niin, kiitos minun seurasta. No niin, täällä on taas kaverukset, joiden kanssa tulee paremmin toimeen kuin isojen koirien kanssa täällä. Täällä. Sillä lailla joo. Sillä lailla se. Ransulla on hoppusaha, kuule. On. Sillä hoppusaha. Joo. Nyt se tassu. Eikä anna tassu. Ei. Sillä lailla se antaa tassu. Ja jos syöpi melkein sormen. Joo. Nyt on hyvä. Joo. Joo, sillä isot. Nyt Ranso lähti. Siellä koirat haukkuu. No niin, kiitos seurasta.